Nyt pyöräilemme tuolla Pärnyssä muutamaankin eri kertaan ja esitellään, miten kiva on pyöräillä Pärnyssä varsinkin täällä joen rannalla. Käyn myös tuolla Pärnyn rannalla kuvaamassa sitäkin. Tervetuloa mukaan ja matkaan. Joo, me lähdettiin nyt ajelemaan tuonne kauppakeskus Port Arthuriin ja tässä mennään, tässä vähän vielä tie jyskeä alla, kun tää on betonia, mutta tässä muuttuu asfaltiksi, alkaa helpottaa. No, komeita taloja ja komeita pihoja täällä on matkan varrella sit, mitä katsellaan. Siellä, Pärnyjoki. Oikealla. Matkakumppanit siellä menee mun eellä. Ei mun ole tarkoitus niiden eelle mennäkään, mä kuvailen täällä takana. Aha, se menee tässäkin vielä mutkan tekee tää tie. Joo, joka suunnalla täällä vähän noita veneitä on sitten parkissa kanssa. Näillä on pärnyläisillä paljon veneitä. Siinä on vasemmalla hienolla paikkaa rivitaloja. Upealla paikalla saavat siinä asua. Taluttelin tuossa pyörän, niin tultiin Port Arthurille. Jaha, nyt olisi taas tarkoitus yrittää päästä. Voiko tuosta jostain oikealle, niin päästään rantatielle. Joo, se on. Jaa, siinä on tuollainen joku hieno patsaskin. Ja nyt me päästään taas tänne Pärnyjoelle ja tälle ihanalle pyörätielle. Tarkoitus olisi kieltää tänään vähän enemmänkin tätä pyörätietä. Siinä on tuo silta sitten, mikä ylitetään tänne tullessa tai täältä poistuttaessa. Jahtisatamasta pääsee sitten suoraan, kun ajaa vaani tänne alapuolelle tälleen mukavalle pyörätielle. Tämähän kiertää koko Pärnyn ympäri periaatteessa tää pyörätie. Nyt on tällaiset näkymät täällä sitten tällä kertaa. Upea kala tuossa tehty muovijätteestä, mitä on siellä vissi jokunen tölkkiikin seassa, mutta se on joku kantaa ottava tilataideteos tuossa. Noin. Tuli täällä tällainen komea mäntyjen reunustama pieni polku, kun mitä ajetaan. Kyllä täällä Pärnyssä on niin ihan todella mukavasti tehty kaikki pyöräilijöitä varten. Ei voi muuta kuin ihastella ja sanoa monille, että ottakaa mallia. Tää on puistojen kaupunki ja puhdasta laikasta luontoa täällä. Meidän piti tuossa mennä jäätelölle, tuolla takanahan tuo porukka tulee. Katsotaan nyt sitten, löydetäänkö me jätskipaarista tänään vai mennäänkö huomenna. Joillakin alkoi olla niin vatsa vähän turvoksissa, niin voi laittaa huomiseen. Ja sitten meidän jätskittelyt. Jaha, nyt me ollaan sitten tässä erittäin kuuluisalla Rydlillä ja ajellaan tätä nyt hetki tässä eteenpäin. Täällähän alkaa olemaan ruuhkaa. Joo, mä jalkaudun. Mä jalkaudun ja... Joo, kovasti on jonoa nyt. On vissiin talutettava pyö. Joo, nyt on pyhä päivä 13.8. Lähden täältä meidän leiristä nyt käymään tuolla Port Arthurissa. Mä löysin sieltä yksi päivä sellaisia edullisia palohälyttimiä ja menen niitä muutaman sieltä sitten ostamaan lisää meille. Kuvailen siinä matkalla sitten vähän tota Pärnyjoen maisemaa. Ei muuta kuin menoksi. Nähdä sitten pyhäpäiväni, minkälainen liikenne tuolla rantatiellä on. Kohta se nähdään.
näitä maisemia sitten saadaan tässä matkan varrella ihastella ja katsotaan sitten perillä, mitä sieltä löytyy, mutta kämpin konse jää tähän vasemmalle ja joen vartta tässä seuraale ja ihastelen näitä kauniita kuukkaistutuksia siellä täällä ja yllättävän rauhallista täällä kyllä nyt on, kun kello on kuitenkin yli puolen päivä. Siinä on paikalliset vähän kuntoilemassa tuossa vasemmalla. Tää toivoo, ettei tuu kukaan vastaa. Tää on sellainen aika tiukka paikka ajella, mutta eipä tullut ketään. Veneliikennettä siellä on taas jonkun verran. Eilen oli tosi paljon lauantaina. Nyt mun on taas sammutettava verme, jotka tulee vastaan tulijoon. Siellähän on nyt aika paljonkin veneitä liikenteessä. Tuossa on 4 heti ja jotkut siinä kalastelee ja jotkut ajelee ihan huvia vaan. Tämä mies kalastelee tässä rannalta. Puutalojahan täällä on melko paljon ja onkos tuossa matkaajan asuttu vaunukin. Osa näistä taloista on tosi hyvässä kunnossa ja osa olisi vähän päivityksiä vaille, mutta tässä justiin nyt on kaikki hyvä kunto. Joo, nyt mä alan olla ihan koko lailla lähellä sitä Port Arthurin kauppakeskusta. Tossa on se vasemmalla onkin jo ja kierrän tän ympyrän tästä ja sit pääsen tuolta menee suojatietä niin sinne. Pyöräilijöitä tulee vastaan ja tosta mun on yritettävä sojahtaa vaan tänne ja kyllähän mä onnistun. Tänne kun astuin sisään kauppakeskukseen, niin heti tällainen upea rakennelma tuossa edessäni. Kypärän jätin päähän. En viittinyt jättää sitä tuonne pyörän koriin. Parempi pitää päässä, niin luultavasti säilyy. Tämä on tällainen nykyaikainen kauppakeskus täällä, niin kuin näette. Ollaan täällä käyty useita kertoja. Nyt mä haen ensin meille pullat Vuokon toivomuksesta. Sitten mä haen ne palohälyttimet. Tuolta saattaisi vaikka Rolexi löytyä. Tytöt vilkuttelee. Ja toinen tuollainen arvotavaraliike siinä myös. Cold Time nimeltään. Eihän nämä kaupat täällä ole sen kummemmin kuin Suomessa, mutta se on todettava tuossa heti, että heviosastolla on ainakin koko lailla tuoretta tavaraa kaikki. Alkoholiosasto täällä on noin puolet isompi, mitä tässä nyt näkyy, mutta en tällä kertaa kuvaa sitten sitä tämän enempää. No niin, nyt mennään sitten liukuportaata myöten täällä ylöspäin ja tullaan tuonne seuraavalle tasanteelle, mistä pääsen sitten poistumaan täältä. Noin tyylikäs kahviohan se sitten täällä sisällä odottaisi, mutta ostin tos niin paljon pullaa, ettei ole mitään asiaa. On tuo toinen Port Arthuri. Nyt olen liikennepaloissa jumissa. Vihreät sytty mulle ja nyt mä ajan tästä. Tuossa on vasemmalla uusi bussiasema, komea rakennus, mutta komea se on ollut aikoinaan tää vanhakin. Se on tässä oikealla tää vaaleanpunainen. Ihan hieno paikka on ollut. Mulla olisi tarkoitus ajaa vielä tonne rannalle, koska se nyt on jäänyt vähän vähälle kuvaukselle tällä reissulla, niin pitäisi sieltäkin vähän videoa vielä saada. Nyt mä käyn oikealle tästä, niin mä olen Ryytillä. Joo, mutta se voi olla, että siellä menee talutushommiksi. Saa olla, että tossa tuo porukka tulee, niin mä pääsen pätkän matkaa ajamaan. Ihmisiä siellä tulee vastaan, mutta ehkä mä sieltä jonkun väylän löydän. Joo. Näin.
joutui pikkasen siinä kärmistelemään, mutta pääsin ohittaa. Täällä on sitten näitä upeita kukkalaitteita joka puolella. Se on ihan tavaramerkki tällä kadulla. Kävelykatu Rydlin, Pärny. Jokohan mä lähtisin tosta sitten tuonne vasempaan. Sitten täällä on näitä terassikuppiloita matkan varrella koko ajan. Ja näitä täällä on paljon ja yleensä ne on kesällä koko lailla täällä porukka, ainakin osa. Joo. Aiko, siinä on upea rakennus. Kertaa kaikkiaan huuloppea. Se on varmaan joku vanha, ehkä koulu. Pyhä vaimo siinä lukee. No tässä saa katsojat sitten vähän samalla viilistellä. Siinä on vähän huonompi kuin tosinkin talo. Niin viilistellä näiden upeiden vanhojen puutalojen kauneutta. Pitäisköhän mun ottaa joku olut tuolla, mihin mä menen, ettei suukuiva meinaa puhe sammaltaa. Joo, nyt mä pääsen ajelemaan sitten tällaista mukavaa puistokäytävää, pyöten puistotietä tässä, mikä on näiden ajoväylien välissä tässä, ja tässä on ihan hyvä mennä. Kivasti vilvoittaa nuo puut vielä. Täällä on melko kuuma tänään. Olisiko joku 23-24 astetta lämmintäkin. Elikkä tuohon vasemmallehan tuo jää sitten kuuluisa kylpylä, Terviis Paradis siellä. Ja nyt menen sen rannalle täältä ja lähden ajamaan sieltä sitten takaisinpäin kohti kaupunkia. Täällähän on joku karavaanarikin sitten jäänyt päiväksi parkkiin. On menneet sitten varmaan tuonne rannalle. Kohta aukeaa tuo hieno ranta täällä ja näkymät. Mulla ei ole mitään tietoa, että onko se matkaparkki täällä vielä, mikä oli vuosi sitten. Tuolla ainakin on P-merkki. Se piti olla mahdollista maksaa niin kuin puhelimella 5 € vuorokausi, mutta en yhtään siihen saa sen kummempaa nyt. Näkyyhän tuolla olevan ainakin tuossa yksi matkailuauto ja tuolla on yksi retkiauto. Kenties siellä sitten voi yöpyä paikka. Tällaiseen paikkaan tultiin, mistä saa sitten pehmisjäätelöä ostella näköjään. Ja tuolla on tuolla yläterassikin, mistä voi ihailla maisemia. Ja onhan täällä ihan huikeat näköalat nyt minulla. Ja väkeä on koko lailla paljon tullut rannoille, kun on näin hieno päivä. Ei ole todellakaan mitenkään helppoa täällä nyt kuvata, kun ei oikeastaan näe mitään. Tuo on niin kirkasto auringon valo. Tuo rannan hotell on sitten sijainniltaan, mitä mainioin täällä. Nimensä mukaisesti aivan rannan tuntumassa. Ja katsokaa, kyllä tämä ihan valtava ranta on. Minähän en saa tästä kuin murto-osan kuvalle, kun mä tässä vähän kääntyilen. Tämä jatkuu kumpaankin suuntaan vielä melko lailla. Mutta ihan tässä loppujen lopuksi on hyvä ja tilava pyöräillä nyt. Aika väliä on tässä pyörätiellä. Edessäpäin nyt on vähän taas ihmisiä. Siinä on vanha matkailuauto. Taitaa olla vielä, jos Suomen kilvis, mutta oli kuitenkin siinä rannalla parkissa. Näitä polkuautojahan täällä sitten saa kyllä väistellä. Mut mikäs tollon perheen mennessä saa koko sakki polkia tarvittaessa. Tuolla on sitten tuo parkkipaikka, mitä mä kuvittelin, että se voisi olla se matkaparkki.
tai ihan kohta. Mä olen tämän suurimman osan rannasta tästä kiertänyt, mutta niin kuin näette, niin soittoruokaloita täällä piisaa. Täällä on usein ollut sellainen rantalentisturnaus, kun mä oon käynyt täällä, mutta tällä kertaa sitä ei ole. Tarvii tässä todeta, että aina ollaan viihdytty täällä Pärnyn rannoilla ja varmaan tullaan viihtymään vastedeskin. Nää on kyllä ihan huippurannat täällä lähellä Suomea. Ranta jatkuisi vielä jonkun verran tuonne dyynien taakse ja siellähän on kuulema naisten nudistirantakin sitten. Tuollaisia laitteita täällä sitten on lapsia varten. Tuolla vetää joku polkumuotolaki. Sittenhän täällä on kaikille tällainen upea minigolfirata pistetty tällaiseen melko tiiviiseen muotoon. Tuli ajeltua tänne rantaan asti, niin pitää sitten tästä vähän vuokolta salaa syödä. Erittäin herkullinen näkyy olevan tää pehmisä. On myös maulta. Tommonen pyöriteltävä uimarengas, missä voi olla sisällä. Täällä on sitten tällainen erikoisuus. Täällä on sitten toisella puolella tätä puistotietä toinen minigolfirata. Tuntuu olevan varsin suosittua täällä. Taitaa siinä olla pari pomppulinnaakin peräkkänä ja ranta heti tuolla takana. Vähän samantyylisiä kioskeja oli Helsingissä ja taitaa olla vieläkin yksi siellä keskustassa. Tulee mieleen 560 luku. Tuolla on tuollainen niin kuin jenkkiläinen Miami. Tien toisella puolella sitten vähän kontrastia. Tällainen vanha kenties jo vähän hylättykin rakennut. Joo, ja tästähän sitä käännytään sitten konseen ja nyt ollaan koko lailla perillä vieläkö tästä ajelen omalle autolle ja meidän parsellaan. Kyllä se taas täyttyy. Aamulla tyhjeni ja taas on uusia tullut. Vasemmalla on sitten meidän noin karavaan paikat tuossa. Seuraavassa jaksossa sitten tutustumme hiukan tähän kämpin konseekin. Käymme tuolla Pärnyn kauppatorilla ja tutustumme toki tähän Pärnyn keskustaankin. Tuu mukaan!